erittäin hyvää päivää sinne YouTuben puolelle ja Kortelainen täällä mönkijän hommien parissa. Ja tuossa ekan kesälomapätkä alussa tuli vaihdettua se nelipukki DS tämmöiseen tonniseen Cannamin Renegadeen ja sen pitemmittä puhetta, niin lähdetäänpä katsomaan minkälainen laite se on kyseessä ja onko tässä mahdollisesti tehokkain mönkiä, mikä tehtaalta tulee vakioon. En tiedä, te päätätte. Kommenttia voi laittaa alle. Eli tämähän on 2023 malli. Malli on tonnisella V-Twin EFI-moottorilla. Renegade. Tässä ei lisävarusteita vielä ole. Muuta kuin mitkä on tuossa valmiina paketissa. Ja mitä täältä sitten löytyy? Meillähän on täällä keulan puolella LED-valot. On pitkät ja lyhyet ja vilikut tietenkin, kilvellinen peli. Sitten täältä löytyy ITP. Hyvät rattaat tämmöiselle niin kuin sanotaanko soralle ja sitten hietikolle, että niissä on kohtuu hyvää pitoa ja niin poispäin, mutta mutahommiinhan sitten niitä pitää vaihtaa eri, jos sinne meinaa mennä rämpimään, että nämä on ITP Holesotit. Aivan mielekkäät renkaat on ollut ajaa näitä sorateitä ja niin poispäin. Sittenhän täällä on huippuluokan Foxin iskarit, ei paljon tunnu nuo montut. Montut tiessäkö päästää menemään. Tämähän on tosiaan 80 apsimalli. Eli tällä saat ajaa noita pääteitä, niin sitä 80 ja moottoriteillä saat päästellä menemään. Että oliko se, mitä tuossa on seurannut noita mönkijällä reissanneita kavereita, niin jos laite on rekisteröity kulkemaan yli 70, niin sillä saa ajaa moottoriteitä. Eli tiedoksi niille, jotka reissuja tekee. Itselläkin olisi kyllä tarkoitus käydä. En tiedä, käynkö yksin vai kaverin kanssa, että on tuossa ollut juttua siitä hommasta. Mutta katsotaan nyt. Rautaperseajohan se kiinnostaisi, nyt kun on tämmöinen laitekin. Takahan tämä on tämän näköinen. Täällä on vetokoukut on. Valaaminen ja kärrynpistokkeet. Ja tähän tosiaan tässä ei ole vielä mitään tavaransäilytystilaa. Tähän saat nyt jonkun repun näihin lenkkeihin, mutta tähänkin saapi sen, mikä on niin sanotussa työmönkiössä, se tasainen tavaratilahomma, mihin saat laukut ja muut paikalleen sitten. Niin tosiaan mullekin on tähän tulossa se tavaroille se paikka, niin siihen voi sitten boksia ja muuta laitella. Kaikin puoli siisti pelihän tämä on ja näihin on varusteita sitten kohtalaisen kattavasti. Ja voimaa löytyy tuosta tonnisesta koneesta. Sitten me päässään tänne hallintalaitteisiin. Täältähän löytyy tietenkin kaasuja. Tuossa on neliveon kytkintä ja täältä saa sitten sporttia, työmodia ja niin poispäin. Katellaan ne kohta tuossa. Täällä on sitten pitkien valojen kytkintä ja tuolla on piettää pohjassa, niin saa kaikki valot pois, kun tänne toiseen suuntaan piettää pohjassa. Nyt on lyhyet päällä. Sammutin nappia, tarttia, hätävilikut ja vilikun kytki on tuolla ja piippi ja vinssi mulla pitää tähän vielä laittaa ja puskulevyt ja muut, niin tähän tulee sitten tähän kohtaan vinssin nappi. Tämän luukun taakse. Teipä siinä. Katsellaanpa tuonne mittariston puolelle, mitä siellä näkyy. Miten tämä näkyisi parhaiten? Tuolla on peruspolttoainemittari ja lämpömittari. Ja tuossa näkyy mikä vaihe silmässä, kilometrikierrokset ja öljyvalot ja kaikki muut tuolla. Ja trippi on tuolla ylhäällä. 3,5 tuntia on ajanut. Kello on 20:12. 113
ja puoli kilometriä on kokonaiskilometri. Pari päivää, kun mä oon täällä pöryytellyt. 3 päivää. Trippiä tämä taitaa olla tämän päivän. Ne on molemmat nollat tuossa samaan aikaan. Joo. Semmoset löytyy sieltä ja täältähän pystyy sitten toisesta valikosta. Nopeustila on tuolla, maksiminoppeudet ja moottorilämmöt saa lukemalla tuonne ja akunvaraushommaa ja muuta tämmöstä. Ja sitten on asetuksiin pääsee. Jätetään nuo RPM:t tuohon. No niin, katsellaanpa nyt tämä. Tuolta kun kerran painetaan oikealle, niin tulee sporttimode tuonne lukemaan. Sitten kun napautetaan kerran vasemmalle, on normaali standarditila. Sitten kerran vasemmalle, niin saadaan työtila päälle. Ja silloin tämä kaasu on tämmöinen, että kestää vaihe päällä tuota virheliikkeitä tulee ja se ei reagoi heti siihen. Että se on semmoinen kuminauhamainen. Että se ei liikaha, vaikka vähän painahtaa niin käsi. Itse ajelen yleensä tuolla standarditilalla ja sitten kun haluan revitellä, niin sporttia päälle. Sporttia päälle. Pitkät on päällä nytten. Sitten tuosta starttinappulasta niin saadaan vaihdettua ohjaustehostimen toiminta. Eli nyt on DPS min, minimi, vähän pohjassa paineta mediumi ja maksimi ohjaustehostus. Eli tätä kannattaa kokeilla. Mulla se on ollut minimissä, kun mä oon ajanut noita teitä pitkin, mutta sitten kun ajetaan vaikka mutkasta reittiä vähän kovempaa, semmoista rossia joa, niin silloin se on tuolla maksimissa, että se on terävä tuo ohjaus ja köykäinen. Sitten kun ajaa vaikka maanteitä, niin ihan minimissä, niin on vähän jämäkämpi tuo ohjaus. Mutta testaamalla se leviää parhaiten. Eipä siinä. Lähdetäänpä pöryyttelemään. Jos videon jälkeen jäi jotakin hampaankoloa, mitä haluaisit tietää tästä vehkeestä vielä tai muista näistä mönkijöistä, niin heitä kommenttia, niin katsotaan, saadaanko niistä videoaihetta tai käsitelläänkö kommenteissa sitten enempi niitä. Mutta kysymykset on tervetulleita, niin pyritään vastaamaan niihin parhaalla mahdollisella tavalla. Kiitos, kun katsoit videon taas ja pistähän kanava tilaukseen ja tykkäystä ja kommenttia, jos mieleen juolahtaa jotakin. Mitä kiinnostaisi tietää näistä vehkeistä enemmän, niin pyritään vastaamaan parhaalla mahdollisella tavalla. Ei siinä, mutta kun ensi kertaa. Morjens.